Yes, kiitos. Kolkytä. Kaksikymmentä. 15. 10. 120, oikein nopea 7. Nippu täys 150. Vasen eri pirun pitkä 120. Oikein täys yli nipun 200. Vasen helppo lopusta yli 100. Nippu täys 7, nippu täys 100, nippu täys 120, oikea eri miinus lyhyt ja vasen eri aukee 7, nippu täys 100, vasen eri miinus lyhyt 120, nippu täys 100, nippu täys 120, huomio oikein nopea plus pitkä. Jatkuu vasen nopea pitkä aukee. 7. Vasen nopea plus yli nipun lyhyt 120. Oikein eri miinus ylös pitkä lopusta yli aukee. Jatkuu vasen täys yli nipun 180. Pikkunippu täys 7, vasen täys 150. Huomio, oikein nopea miinus pitkä paha. 7. Nippu oikealta täys 2, vasen nopea. Jatkuu nippu oikealta täys 150. Huomio, nippu oikea lauta, hae vasen nopea lyhyt 7. Oikein nopea plus 5. Oikein nopea jouhee aukee lopusta yli 180. Eiköhän rengas vai ei? Nippu täys 5, nippu täys 120. Huomio, nippu oikea laita 4, vasen nopea plus pitkä 150. Pikkunippu täys 7, nippu täys 7. Huomio, vasen nopea lyhyt 150. Nippu keskeltä 4, oikein nopea miinus pitkä, kiristyy jouhee 500. Nippu keskeltä täys hyppää ehkä 250. Nippu oikealta täys 3, huomio, nippu 3, vasen nopea plus pitkä jouhee 100. Nippu täys 7, vasen nopea plus lyhyt 100. Oikeeri miinus lopusta yli 100. Nippu oikealta hae, vasen eri miinus pitkä aukee 150. Nippu keskeltä täys 150. Nippu keskeltä täys hyppää 100. Oikea eri miinus lyhyt 150. Nippu keskeltä täys mene 200. Nippu täys mene 150. Vasen eri miinus lyhyt 150. Oikea eri miinus yli nipun pitkä aukee usko 4. Nippu täys 7. Vasen eri pitkä aukee 100. Oikea eri miinus pirun pitkä kiristyy lopussa 100.
Vasen helppo. Toistan, vasen helppo 100. Nippu keskeltä täys 7. Nippu keskeltä täys 100. Nippu hae oikein miinus lyhyt 3. Nippu täys 7. Vasen eri yli nypyn sisältä hyppää sido 7. Nippu keskeltä täys 100. Vasen eri miinus yli nypyn aukee 120. Nippu oikea täys 150. Oikea täys yli nypyn jatkuu vasen täys 7. Nippu keskeltä täys 120. Vasen eri miinus lyhyt 7. Nippu keskeltä täys 150. Vasen eri miinus yli nypyn 100. Oikea eri jää jatkuu oikea nopea plus yli nypyn 150. Vasen nopea plus 5. Nippu täys 7. Vasen helppo jarru jatkuu oikea nopea miinus. Jatkuu vasen hidas jouhee. Ja oikea nopea miinus 4. Vasen nopea miinus lyhyt 7. Vasen eri lyhyt 7. Vasen helppo 5. Vasen eri ja oikea nopea plus lyhyt. Ja vasen eri miinus ja oikea eri miinus kirraa. Jatkuu nippu vasen laita. Jatkuu oikea helppo 7. Nippu täys 5. Vasen helppo lyhyt 150. Oikea helppo lyhyt ja vasen täys 180. Nippu täys 7, vasen täys lyhyt 100. Huomio, nippu hae vasen nopea plus pitkä 7. Nippu täys 5, nippu 3. Huomio, oikea nopea miinus lyhyt 7. Vasen eri ylös lopusta yli 100. Vasen eri lopusta yli 7, oikea nopea plus pitkä jouhee 5. Nippu täys 3. Vasen nopea plus jouhee 5. Nippu vähän vasen, huomio 7, vasen hidas 7. Oikea eri pirun pitkä aukee 500. Pikkunippu 120, oikea hidas 600. Nippu täys 5, nippu täys 180, nippu täys hyppää 150, hidas alkaa malta. Pikkunippu 7, huomio vasen hidas, lyhyt. No. Anteeksi, Pikkunippu 7, huomio vasen hidas, lyhyt. Jatkuu oikein hidas, pirun pitkä kiristyy 3. Vasen hidas jouhee. Jatkuu oikein hidas. Jatkuu vasen hidas pitkä ahdas 4. Oikein hidas pitkä jouhee. Jatkuu vasen hidas 3. Oikein hidas lyhyt 200. Vasen nopea plus. Jatkuu nippu hyppää 100. Oikein nopea 5. Nippu 3, vasen nopea miinus, lyhyt 5. Nippu täys 3, nippu täys hyppää 4, nippu 4, oikein nopea lyhyt 7. Huomio, nippu hae oikein nopea miinus, lyhyt 7. Oikein nopea lyhyt 7. Vasen nopea miinus pitkä kiristyy 7. Oikein nopea plus yli nypyn lyhyt 120.
Ja huomio, oikein nopea miinus, lyhyt 5. Nyppytäys 7. Vasen täys 120. Vasen nopea miinus, lyhyt 5. Nyppytäys 200. Vasen nopea plus, lyhyt 100. Oikein nopea plus 5. Nyppy 4, vasen nopea lyhyt. Jatkuu oikein nopea plus alas 150. Vasen nopea plus pitkä 5. Oikein eri miinus 7. Nyppy hae vasen eri. Huomio 7. Oikein hidas jouhee. 300. Huomio, nyppy hae, vasen nopea plus, aukee 5. Vittu, ei näet sä pölyssä mitään. Joo. Vasen nopea plus, pitkä jouhee 100. Oikein eri miinus, pitkä 180. Vasen eri miinus, lyhyt 100. Vasen eri miinus, jouhee 250. Oikea täys yli nypyn 100. Vasen helppo, lyhyt jatkuu nyppytäys 5. Oikea täys 5. Nyppytäys 100. Huomio, oikein nopea yli nypyn, pirun pitkä kiristyy. Tai kiristyy. Joo. 120. Oikein miinus 180. Vittu, niitä. Nyppytäys 5, oikein eri miinus 7. Vasen eri miinus pitkä. Nyppy 5, oikein eri miinus jouhee 100. Nyppy hae, vasen eri pitkä aukee 150. Vasen eri miinus 100. Näetkö sä jotain? En oikein. Oikein eri miinus pitkä 5. Vasen nopea pitkä 4. Oikein nopea pitkä 150. Vasen nopea plus jatkuu, oikein nopea pitkä 100. Vasen nopea miinus pitkä 120. Huomio, vasen nopea miinus pitkä 180. Huomio, oikein hidas jouhee 150. Ja maali. 13.03.48. Joo, vittu seikö lakkas kulkemasta sitten tuossa loppuvaiheessa. Tai se oikeastaan sen jälkeen, kun ne oli se auto siellä penkassa. Joo. Eli 13.03. Joo. Niin, 13.03. Joo. 12.10 Salo. Miltä näyttää? Tästä on kulunut, mutta se muuten, miltä se tuntuu? En tiedä, vähän oli hakusesta ja ajaminen, että aluksi vittu, Kiitos. on se vähän käytyt renkaat takana, puolipätkä aito, niin vittu tuli tosi leveitä vaan tuntui Niin. tulevan. Mutta en tiedä johtuuko se siitä vai Seuraa vaan sitä painetta. Et se Niin vähemmän. Kurissa vähemmän. Joo. Katsotaan, Ipponen Jussilla oli äsken tuossa katsotaan 2,8. Okei. Paljonko se lähteissä oli? Sillä oli ollut 2 päältä 2. Okei. Joo, sitä pitää vaan vielä. Kukahan matalasta uskaltaa lähteä? Kyllä mä luulen, että sä uskallat vielä yhden kasilla. Niin justiinsa. Sulla on kuitenkin hyvää vannetta, että se pysyy. Niin kyllä, onko se auto jo perässä? Ei oo vielä. Pölyä vaan rupee tulemaan, saatana. Joo, niin on. Ihan Arska oli ekaksi. Joo.
Mennään tonne lähemmäksi. Saadaan mennä sisään sitten heti. Joo. Sisään voi mennä vai? Saadaan mennä sisälle. Viisitoista. 10. 150. Väse helppo. 7. Väse helppo 120. Nippu keskeltä täys 150. Oikein nopea jatkuu nippu täys 100. Vasen täys yli nipun 100. Vasen eri yli nipun sisältä 120. Nippu oikea laita täys 100. Vasen helppo yli nipun sisältä 2 puolestaan. Nippu keskeltä täys 150. Oikea täys yli nipun 100. Oikea täys yli nipun heittää 100. Oikea täys lyhyt 7. Vasen helppo yli nipun sisältä 120. Oikea eri yli nipun 200. Nippu keskeltä täys 4. Pitkä nippu täys 120. Nippu oikea laita hae vasen helppo pysy 5. Huomio, nippu vasen laita hae oikea eri miinus pitkä kiristyy 7. Nippu oikea laita täys 7. Vasen nopea plus pitkä 150. Oikea eri miinus yli nipun jouhee 5. Oikea eri 100. Vasen helppo yli nipun 5. Oikea täys yli nipun sisältä 120. Vasen täys jatkuu vasen täys yli nipun sisältä 250. Oikea eri pitkä yli nipun 180. Oikea täys yli nipun 300. Vasen eri pitkä 100. Nippu täys 150. Oikea eri miinus pitkä jouhee 5. Nippu täys 100. Huomio vasen nopea pitkä 180. Nippu oikea laita 4, vasen helppo yli nipun 100. Huomio nippu vasen laita 5, oikea nopea plus 180. Nippu oikea laita 5. Vasen helppo yli nipun sisältä 100. Nippu keskeltä täys 180. Nippu täys 120, nippu oikea laita 3, hae vasen helppo 100. Oikea täys yli nipun usko 150. Oikea täys yli nipun 7. Nippu 7, oikea eri miinus 100. Huomio vasen hidas risteys 250. Nipputäys 100, nipputäys 120, vasen eri miinus pitkä kiristyy 120. Vasen täys yli nipun 100, oikea eri pitkä kiristyy tarkka
200. Nyppytäys 4, nyppytäys 150. Nyppytäys 180. Oikein nopea plus 200. Terve. Aha, Mikka otti ihan omat urat. Mä en usko, että on järkevää. Niin sä lähtee sivusta. Niin. Siellä on asfalttikosora tullut tuolta. Joo. Yes, kiitos. Kolkytä. Kaksikymmentä. 15. 10. 120, oikein nopea 7. Nyppytäys 150. Vasen eri pirun pitkä 120. Oikea täys yli nypyn 200. Vasen helppo lopusta yli 100. Nyppytäys 7, nyppytäys 100, nyppytäys 120, oikea eri miinus lyhyt ja vasen eri aukee 7, nyppytäys 100, vasen eri miinus lyhyt 120, nyppytäys 100, nyppytäys 120, huomio oikein nopea plus pitkä. Jatkuu vasen nopea pitkä aukee. 7. Vasen nopea plus yli nypyn lyhyt 120. Oikein eri miinus ylös pitkä lopusta yli aukee. Jatkuu vasen täys yli nypyn 180. Pikkunyppy täys 7, vasen täys 150. Huomio, oikein nopea miinus pitkä paha. 7. Nyppy oikea laita täys 2, vasen nopea. Jatkuu nyppy oikea laita täys 150. Huomio, nyppy oikea laita, haen vasen nopea lyhyt 7. Oikein nopea plus 5. Oikein nopea jouhee aukee lopusta yli 180. Eiköhän rengas vai ei? Nyppytäys 5, nyppytäys 120. Huomio, nyppy oikea laita 4, vasen nopea plus pitkä 150. Pikkunyppy täys 7, nyppytäys 7. Huomio, vasen nopea lyhyt 150. Nyppy keskeltä 4, oikein nopea miinus pitkä, kiristyy jouhee 500. Nyppy keskeltä täys hyppää ehkä 250.
Nyppy oikealta täys 3, huomio, nyppy 3, vasen nopea plus pitkä jouhee, 100. Nyppy täys 7, vasen nopea plus lyhyt, 100. Oikea eri miinus lopusta yli, 100. Nyppy oikealta hae, vasen eri miinus pitkä aukee, 150. Nyppy keskeltä täys 150. Nyppy keskeltä täys hyppää 100. Oikea eri miinus lyhyt 150. Nyppy keskeltä täys mene 200. Nyppy täys mene 150. Vasen eri miinus lyhyt 150. Oikea eri miinus yli nypyn pitkä aukee, usko 4. Nyppy täys 7. Vasen eri pitkä aukee, 100. Oikea eri miinus pirun pitkä kiristyy lopussa, 100. Vasen helppo. Toistan, vasen helppo, 100. Nyppy keskeltä täys 7. Nyppy keskeltä täys 100. Nyppy hae oikea eri miinus lyhyt 3. Nyppy täys 7. Vasen eri yli nypyn sisältä hyppää sido 7. Nyppy keskeltä täys 100. Vasen eri miinus yli nypyn aukee 120. Nyppy oikea täys 150. Oikea täys yli nypyn jatkuu vasen täys 7. Nyppy keskeltä täys 120. Vasen eri miinus lyhyt 7. Nyppy keskeltä täys 150. Vasen eri miinus yli nypyn 100. Oikea eri jää jatkuu oikea nopea plus yli nypyn 150. Vasen nopea plus 5. Nyppy täys 7. Vasen helppo jarru jatkuu oikea nopea miinus. Jatkuu vasen hidas jouhee. Ja oikea nopea miinus 4. Vasen nopea miinus lyhyt 7. Vasen eri lyhyt 7. Vasen helppo 5. Vasen eri ja oikea nopea plus lyhyt. Ja vasen eri miinus ja oikea eri miinus kirraa. Jatkuu nyppy vasen laita. Jatkuu oikea helppo 7. Nyppy täys 5. Vasen helppo lyhyt 150. Oikea helppo lyhyt ja vasen täys 180. Nyppy täys 7, vasen täys lyhyt 100. Huomio, nyppy hae vasen nopea plus pitkä 7. Nyppy täys 5, nyppy 3. Huomio, oikea nopea miinus lyhyt 7. Vasen eri ylös lopusta yli 100. Vasen eri lopusta yli 7, oikea nopea plus pitkä jouhee 5. Nyppy täys 3. Vasen nopea plus jouhee 5. Nyppy vähän vasen, huomio 7, vasen hidas 7. Oikea eri pirun pitkä aukee 500. Nyppy 120, oikee hidas 600. Nyppy täys 5, nyppy täys 180, nyppy täys hyppää 150, hidas alkaa malta.
Pikkunyppy 7, huomio, vasen hidas, lyhyt. Joo. Anteeksi, Pikkunyppy 7, huomio, vasen hidas, lyhyt. Jatkuu oikein hidas, pirun pitkä, kiristyy. 3. Vasen hidas, jouhee. Jatkuu oikein hidas. Jatkuu vasen hidas, pitkä, ahdas. 4. Oikein hidas, pitkä, jouhee. Jatkuu vasen hidas, 3. Oikein hidas, lyhyt. 200. Vasen nopea plus. Jatkuu, nyppy hyppää, 100. Oikein nopea 5. Nyppy 3, vasen nopea miinus, lyhyt 5. Nyppy täys 3, nyppy täys hyppää 4, nyppy 4, oikein nopea lyhyt 7. Huomio nyppy, hae oikein nopea miinus, lyhyt 7. Oikein nopea lyhyt 7. Vasen nopea miinus, pitkä, kiristyy 7. Oikein nopea plus, yli nypyn lyhyt 120. Ja huomio, oikein nopea miinus, lyhyt 5. Nyppy täys 7. Vasen täys 120. Vasen nopea miinus, lyhyt 5. Nyppy täys 200. Vasen nopea plus, lyhyt 100. Oikein nopea plus 5. Nyppy 4, vasen nopea lyhyt. Jatkuu oikein nopea plus alas 150. Vasen nopea plus pitkä 5. Oikein eri miinus 7. Nyppy hae vasen eri. Huomio 7, oikein hidas jouhee 300. Huomio, nyppy hae vasen nopea plus aukee 5. Vittu, ei näet sä pölyssä mitään. Joo. Vasen nopea plus pitkä jouhee 100. Oikein eri miinus pitkä 180. Vasen eri miinus lyhyt 100. Vasen eri miinus jouhee 250. Oikea täys yli nypyn 100. Vasen helppo lyhyt, jatkuu nyppy täys 5. Oikea täys 5. Nyppy täys 100. Huomio, oikein nopea yli nypyn, pirun pitkä, kiristyy. Tai kiristyy. Joo. 120. Oikein miinus 180. Vittu, niitä. Nyppy täys 5. Oikein eri miinus 7. Vasen eri miinus pitkä. Nyppy 5. Oikein eri miinus jouhee 100. Nyppy hae vasen eri pitkä aukee 150. Vasen eri miinus 100. Näetkö sä jotain? En oikein. Oikein eri miinus pitkä 5. Vasen nopea pitkä 4. Oikein nopea pitkä 150. Vasen nopea plus jatkuu, oikein nopea pitkä 100. Vasen nopea miinus pitkä 120. Huomio, vasen nopea miinus pitkä 180. Huomio, oikein hidas jouhee 150.
maali. 13.03.48. Joo, vittu se lakkas kulkemasta sitten tuossa loppuvaiheessa. Tai se oikeastaan sen jälkeen, kun ne oli se auto siellä penkassa. Joo. Eli 13.03. Joo. Niin, 13.03. Joo. 12.10 Salo. Miltä näyttää? Tästä on kulunut, mutta kyllä se muuten, miltä se tuntuu? En tiedä, vähän oli hakusesta ja ajaminen, että aluksi vittu, Kiitos. vähän käytyt renkaat takana, puolipätkä aito, niin vittu tuli tosi leveetä vaan tuntui tulevan. Mutta en tiedä, johtuuko se siitä vai Seuraa vaan sitä painetta. Niin vähemmän. Kurissa vähemmän. Katsotaan, Sipponen Jussilla oli äsken tuossa katsoi 2,8. Okei. Paljonko se lähteissä oli? Sillä oli ollut 2 päältä 8. Okei. Joo, sitä pitää vaan vielä. Kukahan matalasta uskaltaa lähteä? Kyllä mä luulen, että sä uskallat vielä 1.8. Niin justiinsa. Sulla on kuitenkin hyvää vannetta, että se pysyy. Niin kyllä. Onko se auto jo perässä? Ei oo vielä. Pölyä vaan rupee tulemaan, saatana. Joo, niin on. Ihan olisi harskaa oli eka. Halo. No niin, nyt kuuluu. Hyvin ehti. Joo. Oikea päätös. Oli oikea päätös. Vittu jos lähtee vanteelta. Kun toi on kumminkin toi varrengas ihan hyvä, ettei se huonompi ole. Kyllä. Väärään puoleen pyörii, mutta se on pieni vaiva. Joo, 2 mies. Joo. Saadaan mennä sisään sitten heti. Joo. Sisään voi mennä vai? Saadaan mennä sisälle. Yes, kiitos. Kolkyt. Kaksikymmentä. 15. 10. 150. Pääse helppo. 7. Pääse helppo 120. Nippu keskeltä täys 150. Oikein nopea jatkuu nippu täys 100. Vasen täys yli nipun 100. Vasen eri yli nipun sisältä 120. Nippu oikea laita täys 100. Vasen helppo yli nipun sisältä 2,5. Nippu keskeltä täys 150. Oikea täys yli nipun 100. Oikea täys yli nipu heittää 100. Oikea täys lyhyt 7. Vasen helppo yli nipun sisältä 120. Oikea eri yli nipun 200. Nippu keskeltä täys 4. Pitkä nippu täys 120. Nippu oikea laita hae vasen helppo pysy 5. Huomio, nippu vasen laita hae oikea eri miinus pitkä kiristyy 7. Nippu oikea laita täys 7. Vasen nopea plus pitkä 150. Oikea
Oikea eri miinus yli nypyn jouhee 5. Oikea eri 100. Vasen helppo yli nypyn 5. Oikea täys yli nypyn sisältä 120. Vasen täys jatkuu vasen täys yli nypyn sisältä 250. Oikea eri pitkä yli nypyn 180. Oikea täys yli nypyn 300. Vasen eri pitkä 100. Nyppy täys 150. Oikea eri miinus pitkä jouhee 5. Nyppy täys 100. Huomio vasen nopee pitkä 180. Nyppy oikea laita 4, vasen helppo yli nypyn 100. Huomio nyppy vasen laita 5, oikea nopea plus 180. Nyppy oikea laita 5. Vasen helppo yli nypyn sisältä 100. Nyppy keskeltä täys 180. Nyppy täys 120. Nyppy oikea laita 3. Hae vasen helppo 100. Oikea täys yli nypyn usko 150. Oikea täys yli nypyn 7. Nyppy 7. Oikea eri miinus 100. Huomio vasen hidas risteys 250. Nyppytäys 100. Nyppytäys 120. Vasen eri miinus pitkä kiristyy 120. Vasen täys yli nypyn 100. Oikea eri pitkä kiristyy tarkka 200. Nyppytäys 4, nyppytäys 150. Nyppytäys 180. Oikein nopea plus 200. Nyppytäys 5, nyppytäys 120. Aukee, mene 7. Vasen helppo 7. Vasen eri miinus pitkä, kiristyy, rytkyt. Jatkuu oikea eri. Jatkuu nyppy vasen eri 7. Oikea helppo ylinypyn 7. Nyppy vasen laita. Jatkuu oikea helppo. Jatkuu oikea helppo ylinypyn. Jatkuu vasen helppo 100. Huomio. Vasen nopea pitkä kiristyy 150. Nyppytäys keskeltä. Vähän vasen 120. Huomio. Nyppy 3. Oikea nopea pitkä 4. Vasen nopea plus. Jatkuu oikea nopea plus 3. Vasen nopea plus 7. Oikea helppo ylinypyn lyhyt. Jatkuu vasen helppo. Jatkuu vasen eri miinus lyhyt 7. Oikea eri miinus ylinypyn kiristyy. Jatkuu vasen helppo 120. Huomio. Vasen nopea miinus lyhyt 5. Oikea eri miinus 4. Vasen nopea 100. Oikea takaviisto isolle. Toistan oikea takaviisto isolle. 5. Nyppytäys 150. Nyppytäys 250. Vasen helppo ylinypyn. Mene 300. Vasen täys 7. Nyppytäys 5. Nyppytäys 7. Pitkä nyppy keskeltä. Jatkuu oikea täys usko. 150. Nyppytäys 200.
notkon pohja 100, oikea eri pitkä 120, vasen eri pitkä, jarru lopussa 7, vasen nopea miinusristeys 180, vasen eri miinus 4, hyppytäys 150, vasen nopea plus 4, oikea nopea miinus 4, vasen nopea pitkä aukee, huomio 4, oikea hidas pitkä jouhee, kiristyy 120, hyppytäys jatkuu oikea helppo 100, vasen eri miinus lyhyt 7, oikea helppo lyhyt 100, oikea eri tarkka 5, oikea helppo, jatkuu vasen eri miinus 100, oikea täys ylinypyn 5, vasen eri ylinypyn lyhyt 4, oikea eri jatkuu vasen helppo 7, oikea eri miinus ylinypyn pitkä kiristyy 3, vasen nopea jouhee. Tämä. No joo, mutta 150. joudutaan konttipenkasta. Vasen täys 120. Huomio, vasen nopea plus. Jatkuu oikea nopea 7. Vasen nopea lyhyt. Jatkuu oikea nopea pitkä 7. Vasen toistan oikea nopea pitkä 7. Vasen eri miinus 5. Vasen nopea plus pitkä 7. Vasen nopea pitkä jouhee 7. Vasen eri miinus lyhyt. Jatkuu oikea nopea plus pitkä. Nyppy 5. Oikea nopea plus pitkä 7. Oikea helppo 7. Pikkunyppy 5. Vasen nopea jouhee 7. Vasen nopea plus lyhyt 7. Vasen helppo 120. Vasen eri ylinypyn pitkä 5. Nyppy keskeltä vähän vasen 5. Vasen eri miinus pitkä kiristyy. Jatkuu vasen helppo lyhyt 150. Oikea eri miinus lyhyt 180. Nopea alkaa. Nyppy täys keskeltä 150. Oikea täys ylinypyn 120. Vasen helppo ylinypyn. Jatkuu oikea täys. Jatkuu oikea täys ylinypyn 7. Huomio. Oikea nopea plus 120. Oikea täys ylinypyn 100. Nyppy. Hae oikea helppo 7. Vasen helppo pitkä 7. Vasen helppo. Jatkuu nyppytäys 100. Nyppytäys 5. Nyppy hae vasen eri pitkä 150. Vasen helppo lyhyt 120. Huomio, nyppytäys 100. Oikea eri miinus lyhyt. Jatkuu oikea täys 5. Oikea eri yli nypyn. Huomio 100. Oikea hidas 4. Oikea eri miinus 3. Huomio. Nyppy vain vasen hidas pirun pitkä. Aukee malta. Jatkuu vasen korjaan 5. Vasen eri. Jatkuu nyppy. Hae oikea eri 7. Oikea eri miinus lyhyt 100. Vasen täysylinypyn 5. Oikea eri miinus lyhyt. Jatkuu vasen helppo. Huomio 5. Vasen nopea miinus lyhyt. 200. Maali. Nyt. Ei semmoista rytmiä oikein löytynyt, perkele. Ihan. Ei se huono ollut, mutta ei semmoista tapporytmiä. Mitä oot mieltä? Mielestäni kyllä ihan hyvä. Nyt tultiin eri rytmillä, kun tuolla
Aitassa toki pätkäkin oli erilainen. Että. Joo, mennään. Tiukalta kuulostaa. Joo, ei oikein päässyt liikenteeseen. Tää helvettiä, tää on varsin poikkitietä. Tässä viime minuutilla. $200. Keskity jarrutukseen. Vasen eri miinus Jouhee 120. Oikee hidas risteys. Vasen nopea, miinus pitkä, kiristyy, 7. Vasen helppo ylinypyn, 100. Nyppytäys vähän oikee, 7. Oikee helppo, 7. Vasen eri miinus. Oikee helppo 7. Vasen eri miinus, 5. Nyppy, hae oikee nopea plus pitkä. Jatkuu nyppy. Hae vasen eri miinus 4. Oikee eri miinus lyhyt 7. Oikee eri. Huomio 5. Oikee nopea miinus 4. Nyppytäys 5. Nyppytäys vähän vasen 100. Nyppytäys 200. Nyppytäys. Jatkuu vasen täys. Nyppytäys 7, nyppy 4, huomio, oikee nopea miinus. Nyppy 4. Vasen eri miinus. Huomio 4, vasen hidas, toistan vasen hidas. Jatkuu oikee hidas. 3. Vasen nopea miinus yli nypyn. 100. Vasen eri 100. Vasen eri ylinypyn lyhyt tarkka. Jatkuu vasen eri 7. Nyppy hae vasen eri 5. Vasen helppo 180. Muista oikee täys ylinypyn huomio 5. Vasen eri miinus jarru 3. Oikee nopea Jouhee 7. Oikee täys ylinypyn 7. Vasen eri miinus ylinypyn. Jatkuu vasen nopea plus ylinypyn. Jatkuu vasen eri ylinypyn 4. Oikee nopea pitkä 4. Nyppy vasen laita 4. Oikee nopea plus. Huomio 2. Oikee nopea miinus. Lyhyt. Nyppy. Vasen nopea miinus ylinypyn 3. Oikee nopea miinus pitkä. Tämä. 5. Vasen eri miinus ylinypyn pitkä aukee. Jatkuu oikee helppo ylinypyn. Jatkuu oikee helppo 100. Oikee nopea plus Jouhee
Jatkuu vasen nopea plus 5. Nyppy täys 7. Nyppy vasen laita. Jatkuu oikea täys 100. Oikea eri miinus lyhyt 5. Vasen täys. Jatkuu oikea täys 5. Vasen eri miinus yli nypyn. Kiristyy. 100. Vasen täys yli nypyn. Jatkuu oikea täys 120. Vasen eri miinus. Jatkuu oikea eri miinus. 7. Huomio. Oikea hidas jouhee. 5. Vasen nopee. Jatkuu vasen nopee. Miinus pitkä. Jatkuu oikea nopee. Ylinypyn aukee. 7. Vasen eri miinus ylinypyn lyhyt. Jatkuu oikea täys. Jatkuu nyppy täys 120. Oikea eri pitkä. 5. Vasen eri aukee 100. Oikea täys 120. Vasen helppo 100. Vasen eri lyhyt. Jatkuu oikea eri miinus pitkä aukee 4. Nyppy täys 5. Nyppy. Hae vasen eri lyhyt 100. Huomio. Nyppy oikea laita 4. Vasen nopee. Toistan. Nyppy oikea laita 4. Vasen nopee. 150. Oikea eri 7. Vasen eri pitkä aukee. Korjaa vasen eri miinus pitkä aukee 7. Oikea helppo. Jatkuu vasen helppo 5. Oikea eri pitkä. Jatkuu vasen helppo ylinypyn 100. Vasen eri lyhyt 120. Nyppy. Hae vasen nopea plus. Jatkuu oikea nopea pitkä. Jatkuu vasen helppo. Jatkuu oikea täys 5. Oikea nopea plus 5. Vasen nopea plus. Jatkuu oikea nopea plus. Jatkuu vasen helppo. Huomio 4. Oikea hidas. Oikea hidas jouhee. 7. Oikea eri. Jatkuu vasen eri lyhyt. 100. Nyppy täys jatkuu oikea täys. 150. Vasen eri. Jatkuu nyppy. Oikea täys. Jatkuu oikea helppo ylinypyn pitkä. 7. Huomio näkee. Vasen nopea miinus pitkä. 5. Oikea eri. 7. Oikea nopea plus ylinypyn. Jatkuu oikea eri miinus 4. Vasen nopea aukee. 5. Oikea nopea plus. Jatkuu vasen nopea plus lyhyt. 7. Vasen helppo. Jatkuu oikea eri miinus pitkä. 5. Vasen eri miinus 100. Oikea eri ylinypyn lyhyt. 7. Oikea eri miinus pitkä. 4. Oikea eri miinus. Pitkä 4. Huomio. Oikea eri ylinypyn lyhyt. Jarru. Jatkuu vasen nopea pitkä aukee. Uudestaan. Vasen nopea pitkä aukee. Jatkuu oikea helppo. 100. Oikea eri ylinypyn. 7. Vasen eri 7. Vasen eri miinus lyhyt. Jatkuu oikea nopea plus jouhee. Saat liian edellä. Vasen eri miinus lyhyt. Joo, tässä tulee oikea nopea plus jouhee. 7. Vasen eri miinus. Jatkuu oikea eri jouhee. 150. Huomio. Nyppy 5. Vasen nopea jouhee. 100. Vasen täys. Jatkuu oikea helppo ylinypyn. Huomio 100. Vasen hidas risteys. 150. Vasen eri pitkä aukee. 100. Nyppytäys 180. Vasen eri ylinypyn 5. Nyppytäys 7. Nyppytäys 7. Oikea helppo ylinypyn sisältä aukee. Jatkuu oikea täys. 180. Ja vittu se alirampillakin Nyppytäys 7. niin saatana Nyppytäys 200. Eihän sulla edes tiellä. Maali. Maali. Eihän sulla edes tiellä jumala. Ei niin hou. Ei vittu.
Se meni paremmin, kun mä vähän heitin niihin pitkiin paikkoihin sitä. Joo, ihan sama attakki, mikä oli äskenkin. Joo, ihan hyvä. Vittu se ei vaan nyt. Kai se sit sekostui aliramplan jälkeen. Tossa tuli vähän tukkaa. Joo, varoitus oli kyllä. Varoitusten varoitus. Mutta helvetti ei seisoo se keskellä tietä, jos se on ihan tien sivussa se auto. Mä ajattelin, että se on pysähtynyt varoittaa, että siellä on joku Kimi tai joku muu siellä niin nutullansa. Sen takia mä sijoitin sen verran pois. Mihin lähti meidän eteen? Niin lähti joo, mutta en mä niin. mä ehtin siinä kohtaa miettimään pitkälle. Aika vauhdikas on tämäkin. Jumalauta. Tää vaan pitää mennä vähän. Kato, nyt mä keksin mitä varten tää viimeksi sujuu niin hyvin. Kerrankin tämä auto ei kato puskenut viime vuonna, kun takarenkaat oli niin helvetin huono, että tällä pystyy ajamaan sillä jouheeksi. Kato nää. Päästäs. Kyllä sulla on ruuvit löysällä. Plummamopeedin päästään ruuvit löysällä. Niin, Blomstermotiivi. Siinä me eteenpäin. Mennäänkö me tonne? Mennään. Mennään vaan. Terve. Jos. Noniin, jes. Kato nyt tää hyvin kuvasta, täällä on parikin korjausta ja nimikirjaimet. Joo.
oikein nopea. 5. Sitten vasen nopea miinus, jatkuu oikein nopea miinus. Korjaan, se on oikein nopea miinus pitkä. Oikein nopea 5. Vasen nopea miinus. Jatkuu oikein nopea miinus pitkä. 100. Vasen nopea plus. Jouhee lyhyt. 100. Vasen helppo ylinypy 4. Vasen eri miinus pitkä. Jatkuu vasen nopea plus. 3 oikein hidas. Joo. Vasen nopea plus 5. Nyt tulee vasen nopea plus lyhyt. Jatkuu oikein nopea plus lyhyt. 5. Oikein nopea lyhyt. Jatkuu vasen nopea pitkä. Jatkuu oikein helppo. 7. Vasen eri miinus. Jatkuu oikein helppo. 5. Oikein nopea pitkä. Aukee. 7. Vasen helppo. 5. Vasen helppo 4. Vasen nopea plus. 5. Vasen nopea plus. Nyppy 7. Vasen täys 7. Oikein nopea plus ylinypyn. 7. Oikein nopea plus. Nyppy 5. Oikein nopea pitkä aukee. 4. Vasen nopea plus. 5. Vasen nopea. Jatkuu oikein nopea plus ylinypyn. 7. Vasen nopea. Jatkuu oikein nopea. Lyhyt 4. Huomio. Vasen hidas jouhee. Tämä 5. Vasen nopea miinus lyhyt 5. Oikein hidas ylinypyn. Toistan oikein hidas ylinypyn. Jouhee 4. Vasen nopea lyhyt 4. Oikein nopea plus ylinypyn. 5. Vasen nopea, huomio 3, oikein hidas. Ylinypyn, jouhee. 5. Vasen eri miinus ylinypyn. 5. Vasen eri, jatkuu oikein helppo. 3. Oikein nopea. 2. Oikein nopea miinus. 5. Nyt tulee vasen nopea miinus pilun pitkä malta. Jatkuu oikein helppo ylinypyn. 5. Oikein hidas. Jatkuu vasen nopea. 7. Vasen täys 100. Oikein nopea lyhyt. Jatkuu vasen nopea lyhyt. 4. Oikein nopea plus lyhyt. 7. Vasen nopea plus pitkä. Kiristyy. 7. Oikein nopea plus lyhyt. Nyppy täys 4. Nyppy täys 7. Vasen nopea plus 5. Tuossa korostusta plussaa niin paljon. Nyppy täys jatkuu. Nyppy vasen laita. Hae oikein eri lyhyt. 7. Vasen nopea pitkä kiristyy. Jatkuu oikein nopea. Ylinypyn. 5. Oikein nopea. Nyppy 5. Vasen eri ylinypyn. 4. Oikein eri miinus. Ylinypyn. 7. Vasen nopea. Ylinypy jouhee. 4. Vasen nopea plus 4. Vasen nopea plus lyhyt. 5. Oikein nopea pitkä. 3. Nyppy täys. 4. Oikein eri lyhyt. 5. Nyppy täys 100. Oikein helppo pitkä. 120. Oikein hidas risteys. Vasen nopea plus 120. 120. Nyppy keskeltä 4. Oikein eri ylinypyn jarru lopussa. 4. Vasen nopea lyhyt. Jatkuu oikein nopea pitkä aukee. 4. Vasen nopea. 5. Oikein eri pitkä.
Nyppy oikea laita, jatkuu vasen eri ylinypyn usko, 5, huomio, nyppy 7. Vasen nopea lyhyt, 7. Silta 7, huomio, oikea nopea miinuspitkä kiristyy, usko tämä, 7. Vasen nopea pitkä, kiristyy, 4. Oikea eri miinus, jatkuu, nyppy vähän vasen eri miinus. Jatkuu oikea eri miinus pitkä, 5. Oikea helppo ylinypy lyhyt, 7. Oikea täys ylinypy 7. Oikea täys lyhyt, 5. Vasen helppo lyhyt, jatkuu nyppy täys vähän oikea. Nyppy oikea laita, vasen täys, 120. Huomio, vasen nopea pitkä. Korjaa vasen nopea plus pitkä, 4. Oikea nopea plus lyhyt, 100. Nyppy 5, huomio, oikea nopea, aukee, 7. Nyppy täys 4. Vasen täys yli nypyn. Jatkuu, nyppy täys 100. Oikea eri miinus sisältä, 5. Vasen eri ylinypyn, 5. Huomio, nyppy oikea laita, 5. Vasen nopea plus, 4. Nyppy täys 5. Nyppy, vasen nopea plus, jatkuu oikea eri miinus lopusta yli, 100. Oikea täys ylinypyn, 100. Oikea täys 5. Nyppy, vasen nopea plus, 5. Nyppy täys keskeltä, 120. Nyppy vasen helppo, 7. Vasen eri miinus ylinypy jouhee, 5. Vasen eri miinus, 4. Oikea nopea pitkä, 7. Nyppy täys 5. Nyppy vasen eri lyhyt. Jatkuu oikea eri, 7. Vasen helppo ylinypyn pitkä aukee, 7. Oikea täys 5. Nyppy täys keskeltä 7. Oikea täys 150. Huomio, oikea nopea plus jouhee. Jatkuu vasen eri miinus ylinypyn aukee. Nyppy 5. Nyppy oikea laita täys. Hyppää 100. Nyppy täys keskeltä 5. Nyppy keskeltä 5. Oikea eri miinus ylinypy jouhee lyhyt. Anteeksi, oikein. Eri miinus ylinypy jouhee lyhyt. Tämä. 7. Vasen täys. Jatkuu oikea täys ylinypy 180. Oikea täys 5. Vasen eri. 100. Oikea täys 5. Vasen täys ylinypyn 7. Oikea täys ylinypyn 100. Oikea täys ylinypyn 7. Vasen täys 7. Nyppy täys 7. Oikea täys 5. Vasen helppo ylinypyn tarkka lyhyt 150. Huomio, oikea nopea pitkä. Toistan, oikea nopea pitkä. Nyppy täys 7. Vasen eri miinus kiristyy. Jatkuu oikea eri. 120. Vasen hidas risteys. Jouhea tilaa. 7. Nyppy täys 5. Nyppy täys 120. Vasen nopea pitkä. 4. Oikea nopea plus pitkä. Kiristyy. Jatkuu vasen helppo ylinypyn. Oikea eri. Jatkuu vasen eri ylinypyn. Pitkä aukee. Nyppy täys. 120. Nyppy keskeltä. Oikea helppo lyhyt 7. Nyppy keskeltä. Jatkuu vasen helppo ylinypyn 120. Nyppy täys 100. Huomio. Oikea eri. Jarru 5. Vasen hidas jouhee. 150. Nyppy täys. Ja menee ääni vähän 8. 150. Parinen vetää enää tupakkaa. Nyppy täys 120. Oikea täys. Ylinypyn 250. Luo tietä. Nyppy vähän vasen 100.
Vasen täys miinus ylinypyn sisältä 120. Nyppytäys keskeltä mene 7. Oikee täys 7. Oikee täys 100. Vasen täys 150. Nyppytäys vähän oikee 5. Nyppytäys 7. Vasen täys lyhyt. Jatkuu vasen täys miinus ylinypyn. Huomio 7. Vasen eri miinus lyhyt. 5. Oikee nopea plus pitkä. Vasen täys. Mikä tää vasen? Eri miinus lyhyt. Oikee nopea plus pitkä tämä. Joo. 180. Oikee täys yli nypyn 100. Nyppytäys huomio 100. Vasen nopea lyhyt terävä 100. Vasen nopea plus pitkä 100. Oikee eri miinus ylinypyn lyhyt 150. Nyppytäys keskeltä mene 200. Pikkunyppy 120. Vasen eri miinus 5. Vasen täys yli nypyn. Jää 5. Vasen eri aukee 120. Huomio. Oikee nopea miinus. Kiristyy 100. Nyppy täys 5. Oikee täys yli nypyn 7. Oikee täys 180. Pitkä nyppy täys 180. Oikee täys yli nypyn 7. Nyppytäys 7. Nyppytäys 7. Vasen täys yli nypyn 400. Vasen täys. Huomio tarkasti. Ei on 400. Vasen eri miinus. Niin, lyhyt ahdas 5. Nyppytäys 100. Nyppy 5 oikee nopea plus. Niin vähän väärin sun nuottis nyt. Huomio. Oikee nopea plus. Niin 7. Vasen eri miinus yli nypyn 5. Oikee nopea plus pitkä 150. Vasen nopea plus jouhee 5. Vasen eri miinus ylinypyn. Jatkuu oikee eri ylinypyn. Jatkuu oikee eri ylinypyn 5. Nyppytäys keskeltä 7. Vasen täys ylinypyn 150. Vasen nopea plus jouhee 5. Vasen nopea plus ylinypyn 7. Vasen nopea plus kiristyy 7. Oikee nopea pitkä kiristyy 5. Nyppytäys keskeltä jatkuu oikee täys yli nypyn 100. Oikee eri ylinypyn kiristyy 5. Vasen eri ylinypyn pitkä 7. Vasen eri ylinypyn 5. Nyppy. Hae oikee eri miinus lyhyt. Jatkuu oikee täys ylinypyn 7. Vasen nopea plus. Huomio 7. Oikee nopea ylinypyn pitkä 7. Vasen nopea plus jouhee 5. Oikee nopea pitkä kiristyy 4. Oikee täys ylinypyn 7. Vasen helppo 5. Oikee helppo ylinypyn 7. Vasen nopea plus 4. Oikee täys 7. Nyppytäys keskeltä 120. Huomio. Vasen nopea miinus pitkä. Jatkuu oikee eri miinus lyhyt aukee. Jatkuu vasen eri lyhyt 5. Oikee eri ylinypyn 7. Huomio. Oikee nopea pitkä. Kiristyy 4. Vasen eri. Jatkuu vasen eri miinus lyhyt. Jatkuu oikee täys. Jatkuu vasen eri lyhyt. Jatkuu oikee helppo 150. Nyppy vasen laita täys 7. Oikee eri. Huomio 5. Vasen nopea miinus pitkä kiristyy. Eli huomio 5. Vasen nopea miinus pitkä kiristyy 4. Edelleen yhtä vitu huono nuotti. Oikee eri ylinypyn 5. Nyppy keskeltä vähän vasen. Jatkuu vasen täys 5. Nyppy vasen laita. Jatkuu oikee eri lyhyt 4. Vasen eri miinus lyhyt. Nyppy. Jatkuu vasen eri ylinypyn
5. Oikee eri ylinypyn lyhyt 100. Vasen helppo 120. Huomio. Oikee helppo jarru 5. Oikee nopee 4. Vasen eri ylinypyn 5. Nyppy täys 7. Vasen täys 4. Nyppy hae oikee eri 150. Oikein. Oikee eri, kyllä. 150. Vasen eri miinus pitkä jouhee 5. Nyppy täys. Maali oikee täys. Jatkuu vasen nopea plus. Hyvä, hyvä. Joo, mä luin, kato kun Sieltä tuli vittu 400. Joo, kato, helvetin paha paikka. Vittu se oli, että oot osunut siellä saatna kato, kun kilometrin päästä tiestä, niin enemmän kuin vitun lähellä. Joo, kato, siinä oli, muutettiin se välimatka 4. Ja sit se oli oikee. Siinä tuli niin sanottu lukivirhe. Kas. Miten meitä menee? Ihan hyvin meitä menee. Sä saat ajalla näköjään vuodesta toiseen tällä kivin kanssa. Niin, no joo. Käy joo, ei sitä mitään. Just näin. Ei huonosti. Ei huonosti. Tää taas ihan mukavaa ajalla. On. Nykyisessä kerran niin katsotaan tässä poltaan spesiaalista. Odotas, mä otan kypärän päälle. No vittu, mä otan sen pois, kun se on lähtö. Joo, tässä mä. En niin vähän vaikeeta. Niin. Tänne. Vielä. Katsotaan tänne eteenpäin. No niin. Hieno tullut. Joo. Ihan siis, mun mielestä hyvin tullut mitään, että kun nyt vaan tää auto puskee koko ajan ja tuu heittämään ihan vitusti. Joo. Tuossa kärsinyt 2 vuotta sitä ja kysyit äsken Jarilta ja sanoit, että nosta perää vähän, niin varmaan onko sä katoiko sä vai? Ei kun en näe kodin luurusta. Tuon tossa niin alhaalla. Ja tää täsmää täällä. Joo, täytyypä korjata siihen vähän väliä. Joo, mutta tosiaan. Joo, mä rupesin kanssa kattoo, että Se ei voinut olla. ei ne samaa, katoo kuule ihan minäkin onneksi muistit paikan hyvin. Täytyy korjata se. Ja ajetaan siis lyhyenä tämä pätkä. Joo.